Niin. Meillä on vähän vanhanaikas teidän kienoihin. Mutta ei se haittaa, meillä on pakko ottaa tämä huoli, kun ainoa mihin sä saat yhden säännön lisää. Niin. Se on ihan ok. Mikki ottaa vaan kuvia täällä jo. Mikki se nyt on luksusta. Otas toi vielä nyt sitten, toi on kylmä. Mä otan tuon yöpöytä, hinä ettei yöpöytä. Ai jaha, hinä en tarvi. Mitä? Yöpöytä kuulemma. Mun latauksessa on. Mä en jaksa nyt ottais kenkiä tai leipää. Tossa on sitä punaviiniä. Joo, mutta me otetaan yksi sinnekin. Tuun kohtakin ne. Tuu, joo. Mikä mun rokkit? Onko ne tohja? En mä tiedä, otettiinko se mitäs mukaan. Ei. Se onkin kiva juttu. Oi helvetti, helvetti. Sä et ottanut niitä itse sieltä kaapista eikä niitä. Miten se pitäis